maanantai-iltapäivää ja että paljonko se kello on, vaille 3. Vähän äkkösen pesin töistä tuossa ja saadaan laitan tuossa lämpiämmä heti. Takaisin rouhua tuli tietenkin niin ja siinä on pakkanen kiristynyt aika paljon. Tänne piti kooraavasta kävi ostamassa niin tuommoiset työhanskat. Ei vittu, sillä tuli niin kylmä, että nyt on haettava tämmöiset kunnon rukkaset. Missä on tuommoinen karvavuori ihan. Näillä rupesi tarkenemaan. Mutta vittu, tää on kyllä ollut niin käsillä niin saatana kylmä. Sittenhän minä ostin semmoiset lämpösuoppat aikaisemmin. Minäpäs näytän niitä. Otetaan valoa. No vittu, eikö te missä se kun ei vittu. Tuommoiset lämpösuoppa. No ihan kumikinen näköistä, mutta nämä on vitun kevyet. Niissä on tuommoinen irrotettava, niin villasukat kun on ja nuo, niin eipä tule kylmä. Tai jossapa se sitten katto jotkut turvakengät, mutta ei nyt periaatteessa tarvii turvakenkiä. Semmoset saapasmalliset turvakengät, mutta nuilla kyllä pärjii. Arvatkepa mistä ostin. Paskatokaasta. Kerran niin siltä sai ottaa hyödyllistä. Hyödyllistä, että sekka, se on tärkeä, kun on jalat ja pää lämpimänä. Joo, pitää saada se lähtee tuossa käymään ja valmistetaan tuossa Suomen pelli. Niin ihmiset, kun ne on tarkkasliimisiä aina, niin joku kyselee, että onko täällä hometta. Tuossa lattiassa näkyy tuommoisen, niin ei se mitään hometta on, kun se on tuo lattialaatta tuommoinen. Siinä on tuommoinen kuvio. Tai tuommoisia, mitä vittiä ne onkaan, mutta se on kuitenkin tuommoinen kuvio, että se ei ole hometta. Minä luulin silloin eka kerran, kun minä näin nämä, että ne on roskia. Mutta ei ne oo, kun se on tuommoinen kuvio siinä laatassa. Mutta ei se nyt mitään hometta oo, että. No niin! Sitten päästään lyhyvää kyllä löylyä. Tiukkala ja ai kun. No se tuo puusauna on vaan paras. Kyllä se sähkösauna on semmonen, että se on vähän niinku nussis kumin kanssa. Vähän kutittaa, mutta mitään ei tapahdu. Tähän on kyselty kanssa, että töistä videota, niin minä olen se pomon kanssa sopinut sillä, että ne jätetty ne niin kuin pottukoira ja työt piettää erillä, että sinne ei passaa mennä sen kameran kanssa heilumaan, että ne on piettävä erillä. Ja minä niistä hirveästi sillä puhukkaan, että sanon vaan, että on töissä ollut ja suotan sanon, että on tehnyt jotain, mutta sen tarkemmin minä en niistä puhu, että ne piettää niin kuin erillään tämä pottukorahomma ja työhomma. Ja niin se on minustakin ehkä paras. Paras, että ei se kautta, kyllähän ne siellä tiesi heti, että olivat kartalla, että kuka minä oon ja näin. Mitä harrastelen, niin mutta ei siinä mitään. Joo, se on iltaa tältä runnilta. Ja nythän on keskiviikko. Loppias niinku iltoo. Kova on pakkanen, teillä on nyt 30 astetta pakkasta ja sillä sisällä niin takka kuule hörryvä ja mutta hyvin se tuo takka antaa lämpöä, ei sitä pese mihinkään kun jaksaa vaan puuta kantaa sisään. Kyllä pysyy mökki lämpimänä. Tänne on tosiaan vappaa päivä, huomenna on tuossa töitä. Heräytys on siinä aina yllänsä. Kunnetakohan minä herreä 5:ltä.
Tästähän ei mene Iisalammen kuin semmonen 15 minuuttia pyöreästi hurrattaa ja näin nikkästi. Tänään saa sitten avaamme, tuossa on, tästä ei oo pitkä matka, olisiko pari kilometriä, niin tuossa Runninkylän pinnassa, niin siinä on sali. Mulle tuli viesti, että siellä on sali ja se on 10 euroa kuukaudessa, se on hardcore sali, siellä ei oo mitään kyllä hiennoksia ja tämmösiä, mutta eikä tarvikka. Hardcore sali ja 10 euroa maksaa kuukausin ehdottomasti. Toista tullaan sitten siellä käy tuossa ja näin pois. Siellä tänne, pesin tänne niin linnulle. Siinä on linnulle huomenna varmaan linnut tullut, siinä on talipalloja ja tuolla on sitten jyviä. Sinne huomenna tulisi linnut syömään. Huomaavat, että täällä on laitettu ruokaa. Tuossa en tiedä, muistinko sanoa, niin nettiyhteyttä tähän kysytty, että mitenkä toimii. Hyvin toimii kyllä. Ja mullahan tuo Mokkula 4G LTE:nä toimii. Se antaa 20 pieni 20 mekkoa uppikaista ja tuo downloadikin tasolla 40 megan pinta, niin ihan riittävästi. Kyllä sillä videot uppii, ei mitään. Silloin jännitti kyllä kun muutin, että minkälainen hän on, toimii, mutta hyvin toimii tiellä. Ei mitään. Mutta ei mitään. Nyt ruvetaan laittamaan videota.